Mitä häpeät? No kyllä mä tota, varattomuuden varsinkin jatkuvuutta tai tota varattomuutta tollaisena niin kokonaisseikkailuna, no niin kyllä mä sitä, en mä tiedä häpeänkö mä jälkeenpäin, mutta ainakin sen läs niin kuin päällä ollessa mä häpesin sitä ihan tosi paljon. Tuntui siis maailman hirveimmältä olla yksityishenkilöille velkaa tai niin kuin tuntui vaan kamalalta olla silleen, taloudellisesti riittämätön tai kyvytön tekemään niitä vastuita ja velvollisuuksia, mitä itselle asettuu. Sitä mä kyllä häpesin aika tosi paljon. Ja tiedän kyllä, että aika turhaan, koska mä en oikein usko, että häpeästä on mitään hyötyä. Tai häpeä, mä en ole nähnyt, että häpeä olisi niin kuin eteenpäin tuottava tai työntävä tai ratkaiseva voima. Niin mä en, mä en oikein kyllä häpeään usko, mutta silti sitä on tullut harrastettua. Tässä muutama häpeäisin? Ajattelemattomuutta, semmoista niinku... Hmm. Mä en tiedä, onko se häpeä oikea sana, mutta kyllä se varmaan on häpeää sellaiset tilanteet, jossa mä jotenkin spontaaniuden ja suoraviivaisuuden ja impulsiivisuuden kautta lähestyn ihmisiä tavalla tai niin kuin jollain vitseillä tai jollain muulla, jotka niin kuin jättää mahdollisuuden tulkita ne loukkaaviksi tai tekee vastaanottajan olon epävarmaksi tai epämukavaksi, tai epämukavaksi tai epämiellyttäväksi, niin kyllä mä semmoista toimintaa häpeän itsessäni tosi paljon, se on ollut kuitenkin sellainen, joka on ollut mulla vähän niin kuin lapsesta asti ja oma oppinut siinä tosi paljon eteen, eteen, niin kuin eteenpäin, että sanotaan, että viimeiset 15 tai viimeiset 10 vuotta, niin mä oon loukannut ihmisiä huomattavasti vähemmän kuin ennen sitä. Mä en, aikaisemminkaan mä en tunnista niin kuin itsessäni tahtoa tai tarvetta tai halua loukata ihmisiä, mutta et se on vaan niin kuin jotenkin se, varsinkin huumorin kanssa se rajojen etsiminen on ollut sellaista aikaa enin niin korkeatasoista ja silloin on kyllä varmasti tullut loukattua ihmisiä. Ja ehkä eniten just hävettää se, että jos loukkaa ihmistä tarkoittamattaan ja sitten tarkoittamattomuudestaan huolimatta niin kun näkee, että oikeasti satuttaa ihmistä, niin sitä mä en haluaisi tehdä. Ja siinä mä häpeän itseäni. Ja on ehkä oppinut paremmaksi, mutta varmasti on vielä paljon opittavaa. Ja tota, Ei vaan millään tavalla haluaisi, että kukaan toinen ihminen joutuisi oman toimintani vuoksi epämiellyttäviin paikkoihin elämässä. Oli ne sitten mitä tahansa. Onko vielä jotain, mitä mä häpeän? En tiedä. Tulee ehkä mieleen voi alkaa kirjoittaa elämässä niin tota, häpeä listaa.